Olen Nina Koistinen ja työskentelen Varsinais-Suomen sovittelutoimistossa. Sovittelutoimisto on paikka, jossa käsitellään rikos- ja riita-asioita. Sovittelu on menetelmä, jossa autetaan rikoksen tai riidan osapuolia itse keskustelemaan tapahtuneesta. Sovittelussa järjestetään osapuolilla aina ensin erillistapaamiset, joissa kaksi sovittelijaa keskustelee rikoksen tai riidan osapuolten kanssa siitä, mitä on tapahtunut, millaisia tunteita se on herättänyt, miten se on vaikuttanut ja mitä tarvitsee nyt, jotta asiasta voisi päästä eteenpäin. Erillistapaamisten jälkeen osapuolille järjestetään mahdollisesti yhteistapaaminen, jossa vielä pohditaan yhdessä, mitä asian johdosta pitäisi tehdä. Sovittelu on luottamuksellista. Sovittelijat ovat puolueettomia, eli he eivät ota kantaa varsinaisesti tapahtuneeseen asiaan, vaan auttavat osapuolia keskustelemaan itse asiasta. Sovittelu on maksutonta kaikille ja sovittelussa käydyt keskustelut ovat luottamuksellisia, eli sovittelijat eivät kerro sovittelussa keskusteltuja asioita eteenpäin. Suurin osa sovittelualoitteista saapuu sovittelutoimistolle poliisilta, mutta sovittelutoimiston on mahdollista auttaa myös ennen kuin varsinaisia rikoksia tapahtuu. Kuka tahansa voi olla yhteydessä sovittelutoimistoon: opettaja, rehtori, oppilas itse tai huoltaja. Aina voi ottaa yhteyttä sovittelutoimistoon ja sanoa, mulla on tällainen riita ja tarvitsisin tähän apua. Varsinais-Suomen sovittelutoimistolle löytyy oma sähköinen sovittelualoitelomake, joka löytyy meidän nettisivuilta. Sovittelutoimiston sähköposti ja puhelinnumero löytyy myös netistä ja aina voi tiedustella, onko tämä asia sellainen, jossa voisitte auttaa. Sovittelulaki myös mahdollistaa sen, että esimerkiksi koulut voivat tehdä suoraan sovittelualoitteen sovittelutoimistolle. Lasten ja nuorten asioissa konflikteja olisi hyvä päästä käsittelemään ennen kuin eripura ja mielipaha kasaantuu. Alle 15-vuotiaat eivät ole rikosoikeudellisessa vastuussa teoistaan, mutta hekin ovat korvausvelvollisia ja joutuvat korvaamaan, mikäli aiheuttavat esimerkiksi tuhoja julkiselle omaisuudelle. Mikäli osapuolet löytävät sovittelussa ratkaisun asiaansa ja ovat tyytyväisiä käymänsä keskusteluun, asiassa voidaan tehdä sovittelusopimus. Sovittelusopimuksessa voidaan sopia myös vahingonkorvauksista tai sopia pelisäännöistä jatkoa varten tai tehdä muunlaista käyttäytymissopimusta. Sovittelutoimisto seuraa sopimuksen toteutumista ja on yhteydessä osapuoliin seuranta-ajan päätyttyä ja kyselee, miten on mennyt, ovatko asiat toteutuneet, mistä sovittiin. Sovittelutoimisto voi auttaa myös aikuisten välisissä riidoissa. Aina voi soittaa ja kysyä, olisiko tämä asiani sellainen, johon voisi saada apua sovittelutoimistosta. Sovittelutoimiston yhteystiedot löytyvät Varsinais-Suomen hyvinvointialueen ja Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen nettisivuilta. Kuka tahansa voi milloin tahansa soittaa sovittelutoimistolle ja kysyä apua tilanteeseensa ja tiedustella, sopisiko tämä asiani sovitteluun.